No niin. Tänään on sunnuntai ja tässä vielä tehdään tätä maaston tiedustelua niin sanotusti ja huomenna alkaa sitten ajohommat varsinaisesti. Täällä on jollain muulla alkanut jo. Selvästikin. Meinaa täälläkin olla vielä semmoista tuulen värettä jotenkin. Outoa. On. Joo, mutta kyllä se taas yö sitten laantuu. On tämmösiä. Joo, maisemat on täällä. Vaan se pyörä täytyy saada alle. Ja tonne alas meni sitten maasturi jonnekin talolle tietysti ja kaksi koiraa jos perässä. Ja se tie menee tuonne. Ja siellä on jossain talo. No, tuollahan se talo tietysti näkyykin. Aivan. Että ei viittis maitoa joka päivä hakea kyllä kaupasta. Siellä hyö asuu. Oo. Siellä on se enduromiehen polkutie. Ja tuolla. Siellä, täällä ja tuolla. Vähän joka paikassa. Joo. Täällä on ihan metsääkin sitten niinku Teneriffa saarella. Että ihan on samanlaista pitkäneulasta. Pitkäneulasta tätä männyn neulasta ja se on sitten pluikasta kanssa isoja käpyjä. Sitten tarkkana sitten tää. Varsinkin jos on satami on märkää. Joo. No niin. Tuttu saarihan se siellä ja tulivuori näkyy, eli teide. No niin, ainakin äsken näkyy. Joo, näkyy se kohta uudestaan. Mutta tässä nämä vyöryy nämä pilvet alaspäin niin kuin näette. Ollaan täällä saaren korkeammalla kohdalla. Siellä se teide on. Näette. Tuulen väre on vähän tässä nyt sitten pieni tämmönen näin. Pilvet menee alaspäin, niin kuin näette, tuonne noin. Tuollahan sitä ajeltiin tuolla päin noin. Jos tuo vesialtaan luona ajeltiin, kiertiin sitä ja näin. Tuollahan näkyy sitten Laajade Singles ja meidän hotellikin melkein. Ei ihan, mutta melkein. Mutta nuo dyynit ainakin näette siellä, missä aamulla käppäintiin.
niin, nyt se teide näkyy paremmin. Onneksi tuule kuitenkaan! Täällä! Joo, sieltä pilvimassat vyöryy. Vyöryy alaspäin saaren pohjoisosasta tänne. Kylmä rintama tulee. 28 täällä mittarissa ja tuolla vuorilla on sitten vähän vähempi. Mutta noin ne putoaa sieltä alas. Pilvimassat. Joo. Täällä laitetaan pelejä kuntoon, että katsotaan mikä lähtee ja mikä ei lähe. Tää on vähän tämmöstä jokeripeliä tää, että se joko lähtee käyntiin tai se ei lähe. No eiköhän ne lähe kaikki. Toinen pitää lähteä. Hämärässä kun aina tarkistetaan, niin se on silleen ja tälleen, mutta mä kävin päivällä kattoon tänne. Eli tässä on päivällä, kun mä kävin kattoon, niin kaikki on vähän vinsunut. Perfect! We will open your deposit right now, okay? Joo, tässä on se okay. Itse johtaja. Hello, sir! Hello, sir! Hello! How are you? I'm fine. How about you? I'm okay. Okay. Great. Joo. Eli tämmönen tapaus, että tota niin... Bayerin lippu muuten tuolla huomasin. Varmaan hyvästä syystä. Saksalaisiahan täällä on aika paljon tietenkin ja tälleen. Mut on tuolla Kuparipannu, sen niminen suomalainen ravintolakin. Joo. Ei mitään, otetaan pyörä pihalle ja aamulla lähdetään. Kiva, kun oot ollut kanavilla. Moi moi.